Tervetuloa tutustumaan Hosea Ministryn perustajan Anne Miettisen työhön. Tämä video on kuvattu Filippiineillä Palawanin ja Mindoron saarilla marras-joulukuun vaihteessa vuonna 2009. We are here. The children are waiting already. The teacher is teaching them one song from the Lord. Anne on työskennellyt vuodesta 2001 alkaen useilla Tyynenmeren saarilla. Hänen työsarkaansa ovat erityisesti slummeissa, kaatopaikoilla ja kaduilla asuvat lapset. Tässä Anne on Filippiineillä Palawanin saarella, jossa slummilapset ovat kokoontuneet katoksen alle ja Annen koulun opettajat leikkivät ja laulavat heidän kanssaan. Sen jälkeen Anne puhuu lapsille ja kertoo Jeesuksesta ja taivaasta ja he rukoilevat yhdessä. Tässä kuvassa näette lapset rukoilemassa, käsi sydämen päällä, pyytämässä Jeesusta heidän sydämeensä asumaan. Tämän jälkeen on vuorossa lasten hartaasti odottama ruuan jakelu. Etukäteen valmistettu ruoka jaetaan lapsille pikkurasioissa. Näille lapsille tämä on todellinen juhlaateria. People are asking also for today sisters and the brothers. Somebody opened the food at all because they are saving that to the sick mother or the younger sister. Anne tuossa selitti englanniksi, että lapset tulivat hakemaan lisää ruokaa, mutta eivät niinkään itselleen, vaan viedäkseen sitä sisaruksilleen tai jopa sairaille vanhemmilleen. Anne on perustanut 3 koulua Filippiineille muutaman viime vuoden aikana. 2 niistä on Mindoron saarella, Mampura on kaupungissa ja sen lähellä olevassa Aroman kylässä. 3. koulu on Palawanin saarella. Nyt siirrymme seuraamaan, miten Anne saarnaa ja rukoilee sairaiden puolesta vieraillessaan eri seurakunnissa. Sydämestä lähtevää ylistystä Aroman kylässä slummin keskellä olevassa kirkossa. Tässä videossa voitte nähdä myös Annen matkalla mukana olleet Australian suomalaiset naiset Pirkon ja Mailisin. Huomatkaa myös heidän edessään etupenkillä seisova valkean leninkiin puettu pieni tyttö. Hän todella rakasti Annea ja seurasi häntä kaikkialle. Tässä hän laulaa. Mikä upea ääni! Hän on pieni Jerosali Kujos Aroman kylästä. Hän on vasta 5-vuotias, mutta hänellä on tavattoman kaunis ääni ja hän ylistää Herraa sydämensä pohjasta. Hän on kertonut haluavansa isona pastoriksi. Kun Anne oli Aroman kylässä, Jerosali liimaantui häneen kiinni ja teki perässä kaiken, mitä näki Annen tekevän. Hän myös halusi rukoilla Annen kanssa sairaiden puolesta, ja tulokset olivat hämmästyttävät, kuten pian näette. Tässä Anne saarnaa pastori Sonion kirkossa Mampuraossa.
people and say, in the name of the Jesus, the sickness is flee. At mangyayari na kapag ang tao yung mapit siya namin sakit, sasabihin mo sa pangalan ng Jesus, ang may karamdaman na yun ay ang sakit ay lumayas. You can begin that today already. Ay, yan po ay magsisimula sa iyo. Herätys on alkanut Mampuraon kaupungissa ja Anne haluaa rohkaista jokaista uskovaa rukoilemaan sairaiden puolesta. It's not me, it's not Pastor Solio, it's not Medusela, it's you. Hindi po sa kanya. Annen perustamilla kouluilla on ollut suuri vaikutus paikallisessa kyläyhteisössä ja se on tuonut paljon ihmisiä Pastori Sonion seurakuntaan. 25. päivä marraskuuta nuori kalastaja Marlon Rouka tuotiin kokoukseen erittäin huonossa kunnossa, lähes halvaantuneena kalastusaluksella tapahtuneen onnettomuuden seurauksena. Hänen lantionsa oli pahoin vaurioitunut ja hän kärsi kauhistuttavia kipuja. Anne ja pieni Jeroseli rukoilivat hänen puolestaan ja Jumala teki ihmeen, mies parantui. Tämä ihme veti tietenkin paljon muita ihmisiä seurakuntaan. Seuraavassa näemme Annen rukoilemassa muiden ihmisten puolesta. Ensimmäisessä saarnassaan Jeesus viittasi Jesajan kirjaan ja sanoi tulleensa julistamaan ilosanomaa köyhille ja sitomaan särjettyjen sydämet. Seuraavaksi näemme Annen vierailemassa vuorilla erittäin alkeellisissa oloissa asuvien Mangyuan heimon jäsenten parissa. Kuten voitte kuvista nähdä, he ovat todellakin köyhääkin köyhempiä ihmisiä. Anne vieraili marraskuun lopussa tässä pienessä Mangyuan kylässä, kuten hän on tehnyt jo monesti aiemminkin. Hänellä oli mukanaan useita Pastori Sonion seurakunnan jäseniä. Mangyuat ovat hyvin alttiita sairauksille, koska he elävät niin suuressa puutteessa ja kärsivät aliravitsemuksesta. Heidän odotettavissa oleva elinikänsä on myös hyvin alhainen. Pastori Sonion seurakunta tekee usein vierailuja Mangyuan kyliin ja vie ruokaa ja vaatteita näille ihmisille, joita muut filippiiniläiset useimmiten karttavat ja halveksuvat. Kiitos, että saimme näyttää sinulle tämän videon. Lisätietoja työstämme löydät internet-sivuiltamme osoitteesta www.hcami.org.